Ampuiko Neuvostoliiton rajavartija tämän miehen? Vai lähtikö hän supersalaisen tehtävän jälkeen Yhdysvaltoihin töihin? Tässä videossa mä tulin kertomaan teille Heikki Määttäsestä, joka joutui kokemaan sodan kurjat puolet kärsien tästä lopun elämäänsä. Loppujen lopuksi äärimmäisen kova kostonhimo saattoi koitua hänen kohtalokseen. Vai koituiko? Heikki Määttänen syntyi 28. joulukuuta vuonna 1915 Raudun kunnassa, joka vielä tuolloin kuului Suomelle. Nykyisin tämä alue on Venäjän vallan alla ja sitä kutsutaan Sosnovoksi. Kelataan aikaa suoraan vuoteen 1942, jolloin käytiin jatkosotaa. Heikki haavoittui ja hän joutui sotasairaalaan. Täällä sotasairaalassa Heikki tutustui tämmöiseen Maili-nimiseen hoitajaan. Ei mennyt kauaakaan, kun Maili ja Heikki solmi avioliiton. Tämmöinen toiminta oli sotien jälkeen aika yleistä, että hoitaja ja sotilas lähtivät yhteiselle matkalle. Heikki tosiaan haavoittui tuolloin sen verran vaikeasti, että hänelle suositeltiin toimistohommia rintamalle menemisen sijaan. Toivuttuaan tästä haavoittumisesta ei toimistohommat kuitenkaan käyneet Heikille. Hän hakikin tällaiseen erääseen kaukopartio-osastoon. Hänet otettiinkin sitten vastaan tähän osastoon ja hän tekikin 5 erilaista partioretkeä vihollisten seudulle vuosien 1942-1944 välillä. Sodan loppuvaiheissa Heikki kuului niin sanottujen Mattien joukkoon. Mattien tarkoitus oli tehdä erilaisia materiaalikätköjä vihollisten selustaan. Nämä materiaalikätköt olikin sotien aikaan aika suuri menestys, sillä nämä vihollisten selustaan jätetyt partiot raportoivat Suomelle vihollisten toimista sekä liikkeistä. Nämä oli elintärkeitä tietoja Suomelle sodan jatkon kannalta. Jatkosodan päätyttyä Heikki toimi asekätkennässä mukana, vaikka hän ei ollutkaan mukana tässä suuressa asekätkennässä, josta kiinni jääneet joutuvatkin oikeuden eteen taikka pakenivat. Heikin tarinalla on täysin erilainen kääntöpuoli. Jatkosodan päätyttyä Heikki asusteli Jyväskylässä Kuohussa. Täällä Kuohussa ollessaan Heikki johti tämmöstä Kuohun pilke-nimistä yhtiötä. Tämän yrityksen pääideana oli tuottaa puupilkettä, mutta kaikki tämä oli niin sanottua huijausta tai lavastusta, miten sitä nyt haluitte kutsua. Tämä Kuohun pilke oli siis todellisuudessa peiteyritys. Sodan jälkeen näitä peiteyrityksiä perustettiin Suomeen joitakin kymmeniä. Yrityksen ideana oli lähinnä se, että ne yritykset olivat jatkuvassa valmiudessa, mikäli Neuvostoliitto olisi yrittänyt miehittää Suomen. Eli jos tämmöinen uusi sota Suomen ja Neuvostoliiton välille olisi syntynyt, niin nämä valmiudessa olleet sotilaat olisivat sitten aloittaneet tiedustelun, jonka avulla oltaisiin annettu tämmöisiä kriittisiä tietoja Suomen sodan johdolle. Sinällään tämä niin sanottu peiteyritysten toiminta oli hauska, koska loppupeleissä rahoitus tähän toimintaan tuli armeijalta ja Suomen teollisuudesta. Näihin suomalaisiin peiteyrityksiin kuului muuten lähinnä pelkkiä kaukopartiomiehiä. Heikille erittäin läheinen niin sanottu liikekumppani oli muuten Mannerheim-ristin ritari Paavo Suoranta. Tästä peiteyrityksen pyörittämisestä ja jatkuvassa valmiudessa olemisesta Heikille maksettiin tämmöstä niin sanottua valmiusrahaa 1000 markkaa kuukaudessa. Elikkä tuota summaa vastaan nämä entiset kaukopartiomiehet olivat jatkuvassa valmiudessa. Valmiudessa toimimaan isänmaan puolesta. Näitä peiteyrityksen työntekijöitä voisi oikeastaan kuvailla ammattisotilaiksi, sillä heille maksettiin rahaa tästä touhusta ja he kävivät muun muassa harjoittamassa ampumataitojaan. Nämä suomalaiset peiteyritykset vaipuivat kuitenkin pikkuhiljaa taloudellisiin vaikeuksiin ja loppupeleissä Heikki ajoi muun muassa kuorma-autolla aamusta iltaan, jolla hän yritti tietenkin elättää perhettään. Heikin elämä alkoi lähtemään sivuraiteille siinä mielessä, että
Avioliitto hänen vaimonsa Ailan alkoi rakoilemaan. Tähän vaikutti varmasti jatkuva työn tekeminen. Sitten tapahtui uusi käänne. Elettiin syksyä 1949, kun Heikki sai kirjeen hänen entiseltä kaukopartiokaverilta, Kaino Rastaalta, joka työskenteli Kaakkois-Suomen rajavartiolaitoksella. Tämä Kaino kertoi Heikille, että eräs ulkomaalainen tiedustelupalvelu värvää miehiä tiedustelutehtäviin. Samana vuonna Yhdysvallat oli perustanut puolustusliitto Naton. Tällöin tämä Nato oli erityisen kiinnostunut suomalaisista sotilaista, etenkin niistä, jotka olivat toimineet sodassa kaukopartiomiehinä. Kuulema vakoiluretkestä Neuvostoliittoon maksettiin suuriakin summia rahaa. Pian sen jälkeen, kun Heikki sai tiedon tästä, lähti hän Helsinkiin. Olevinaan huoltamaan jotain kuorma-autoa, sillä hän johti tätä peiteyritystä. Todellisuudessa Heikki oli käynyt hotellikämpissä, jossa hänet oli todistajien mukaan nähty yhdysvaltalaisen sotilasasiamiehen kanssa. Tässä vaiheessa heräkin heti mieleen kysymys, että sopiko Heikki tuolloin vakoiluretkestä Neuvostoliittoon? Pian tämän jälkeen Heikki ajoi tämän firmansa kuorma-auton huoltoon Jyväskylään, ja sinne hän ei enää tämän jälkeen palannut. 3. maalikuuta aamulla varhain Heikki nosti repun selkäänsä ja marssi talostaan ulos. Hän oli vielä kotiovella, kun hän katsoi kotiinsa viimeistä kertaa. Hän katsoi viimeistä kertaa mahdollisesti lapsiaan ja vaimoaan. Myöhemmin kuulusteluissa Heikin vaimo kertoi, että tässä Heikin katseessa oli jotakin outoa. Tästä tapahtumasta 3 vuorokauden kuluttua Heikin vaimo meni poliisiasemalle tekemään ilmoituksen kadonneesta Heikistä. Tällöin poliisi ei ottanut tätä puhetta tosissaan, vaan hän saattoi jopa kehottaa mailavaimoa ottamaan eron Heikistä. Vasta siinä vaiheessa, kun Heikin veli Antti huolestui, niin etsintäkuulutus julkaistiin poliisisanomissa kuvan kerran. Viikko tämän katoamisen jälkeen Heikin vaimo sai kirjeen Heikiltä, jossa luki: "Olen sortunut siihen, mitä olen pelännytkin. Annan sinulle nyt viimeisen suukon. Anna se myös lapsille." Tällöin mailavaimo ajatteli, että Heikki olisi sortunut alkoholiin. Sen sijaan Heikin ystävät epäilevät hänen lähteneen tälle tiedusteluretkelle. Todellisuudessa siis Heikki oli päättänyt lähteä tälle tiedusteluretkelle. Eräälle luutnantille hän oli sanonut, että tiedusteluretkestä maksettaisiin 300 000 markkaa. Heikki lähti ylittämään Suomen ja Neuvostoliiton välistä rajaa Imatran korkeudella. Tämä rajan ylitys tapahtui semmoisella alueella, jossa Heikin aseveli toimi rajavartiolaitoksen upseerina, joka sitten helpotti tätä rajan ylittämistä. Tämä Heikin aseveli saattoi hänet tänne rajalle. Pian Heikin mentyä tänne lähelle rajaa alkoi täältä kuulua laukauksia, joko yksi tai useampia. Tämän jälkeen Heikistä ei saatu enää ikinä mitään tietoja. Hiukan ennen tätä rajan ylitystä Heikki oli ollut aika kärjistyneessä mielentilassa. Hän olikin ilmoittanut, että hän aikoo kostaa veljensä kuoleman. Mitä sitten Heikille todellisuudessa tapahtui? Mä veikkaan, että se on ikuinen mysteeri. Sitä mysteeriä ei olla selvitetty vielä tänäkään päivänä, vaikka suojelupoliisi yritti saada jopa FBI:n apua tähän. FBI kumminkin kieltäytyi avun antamisesta. Mitkä on teidän teoriat Heikin suhteen? Joutuiko Heikki heti ammutuksi päästyään Neuvostoliittoon? Onnistuiko hän tässä tiedustelureissussa, jonka jälkeen hän siirtyi Yhdysvaltoihin töihin? Lähtikö hän muualle päin maailmaa sotimaan? Eräs entinen Heikin naapuri on kivenkovaa väittänyt, että Heikki oltaisiin nähty kaikkien näiden tapahtumien jälkeen Australiassa. Kommentoikaa teidän mielipiteet tuonne kommenttikenttään. Mä itse vilpittömästi toivon, että Heikin kohtalo selviäisi vielä joskus.
Se on kuitenkin valitettavasti selvää, että vuosi vuodelta tämän jutun selviäminen vaikeutuu. Semmosta tällä kertaa. Jos jatkossa kiinnostaa tämän kaltaiset jutut, niin laita ihmeessä tämän mun kanava tilaukseen. Se motivoi mua tekemään näitä juttuja lisää. Mä oon kumminkin hyvällä asialla liikenteessä näiden videoiden suhteen. Mä uskon, että mä pystyn joskus tuottamaan teille äärimmäisen hyvää ja paljon parempaa sisältöä, mitä nyt. Mutta mulla ei mitään muuta tällä kertaa. Mä kiitän teitä kaikkia katsomisesta ja se on moro!